Raija pallossa nyt kotijoukko ensimmäistä kertaa peliä rakentelee. Pelä muutama poissaolo pienten loukkien ja muiden syiden takia. Olli Kilpeläinen ja Raija pallossa. Raija laittaa eteenpäin. Lepotko Säempää ottaa ylhäältä kiinni. Kopasen pitkä avaus. Kaistalla mainio pallo nyt Tainio. Tainio ihan saa mukaansa hyvin puolustaa tämän tilanteen Iiro Äijö. Jännessä saa jatkettua omille. Tainio kuitenkin menettää. Nyt Äijö pääsee ottamaan tyhjää pois. Edelleen Äijö pallossa. Tainio hänen Jännes jatkaa Kepotille. Kepot, mikä on seuraava ratkaisu? Ei pääse keskittämään. Edelleen Kepot suojaa palloa. Liljaniemi riistää. Liljaniemi luotsannut valmentaja. Silloin vierailu Urskiin ei ollut kovin mieluinen ollut kuin MPK:ssa. Äijä. Laitinen yksi keltainen kortti nähtiin. Sen nappasi Kier Foster. Jännes siirtää. Jakonen saako jalan vapaaksi? Ei saa, hyvin puolustaa tilanteessa Iiro Äijö. Maalilla Honkahalla 4 linja. Vasemmalta Dahlström, Äijö, Virramäki, Urgens, keskikentällä Heinonen, Laitinen. Ja sitten vaihdosta tulleesta Jäppinen oikein. Grenlund. Jännes hienosti ottaa pallon, mutta ei ihan pääse siitä kuitenkaan Iiro Äijön ohi. Ja mainitaan tuossa Jordi Alustan kortista se, että se taisi olla hänen 4. korttinsa tässä. Käret, Pöysä. Tainion kosketus vähän karkaa. Äijö pääsee väliin. Ja Äijö suojaa. Se Tainiolle tullut näiden maalisyöttöjen lisäksi.